Lahti on mukana tässä ylivoimakuviossa. Ja näin lähtee peli jauhamaan tuolla päädyssä. Pulkkinen Lahdelle. Lahti tulee itse ryhtymään. Pistää kiekon maaliin. Janne Lahti 2-0. Joo, ei sitä ylivoimalla tarvii aina pelata kämmenelle. Että välillä sitä mietitään, että toi syöttö tosta, kun nyt Pulkkinen kun antoi tuohon Lahdelle, niin ajatellaan, että oikein mihin Lahti voisit mennä, ei pysty laukaisemaan, niin Lahti ottikin jalat alle, kun ne kerran toimii tänä vuonna nuo jalat, niin tässä nähdään, että tavallaan tuossa niin vääräpuolinen pelaaja mihin lähtee. Ne ottikin jalat alle ja harhauttaa nopea rysty siitä ja siihen niin Riksman, niin nyt jotenkin jos miettii, niin pystylaukausta on vaikea arvioida mihin se menee, mutta sinne jäi nyt tonne vähän siitä tilaa tonne polvi. Eikö sieltä irtos tolpasta niin polvisuoja ja meneekö sieltä tolppa ja jalan välistä? Järvettiä ryntää tosta peitolta kanssa. Ottaa yhden blokin lisää. Forrest virittelee maalin kulmalta Lahti ja kiekko maaliin! Janne Lahden illan toinen, Jokerit johtaa 3-0. No, se oli oikeastaan niinku järjestelmän klassisesti pelattu. Pulkkinen näytti siellä pitkään jo, että niinku syötä tonne ja saadaan kiekko sinne alas. Ja Pulkkisen oli ihan selvää mitä hän tekee, että hän hakee Lahden siitä. Ja Lahti on jotain hyvin päättänyt tosta. Tollain 5-3 vasta se näyttää helpolta silloin kun se sujuu. Että tärkein tietysti toi Pulkkisen syöttö tossa luonnollisesti, että tämä syöttö, ettei se poukkaa mihinkään, tulee lapaa ja sit pääsee suoraan ampumaan. Mä haluan nostaa myös tuon Forrestin valelaukauksen, josta tulee tuo, jonka Pulkkinen vetää sitten ykkösellä Lahdelle, niin kyllähän Forrest 0+3 tänään ja tekee erinomaisen valelaukauksen tohon ensin. Tekee just näin ja Forrest tekee nyt sitä työtä, kun tietysti jos ajatellaan, että Taane Kauppinen on nyt viivamiehen paikalla. Lisäksi siellä on viivalla Jeremy Denner. Ja näin lähtee Hyrrä pyörimään. Lahti pistää Koppenhösten kiekon maaliin. Hattutemppu. Ja Jokerit 4-0 ylivoimalla. Ja kyllä tämä homma tässä. On, ja se on hieno katsoa, kun silloin kun se uppoo ja onnistuu ja niin kuin Janne Lahdella tänään ja tällä kaudella, niin se on ton näköistä. Se on hienosti paljon tilanne ja veto lähtee tosiaan. Se on se telkkä pöntössä niin kuin sanotaan. Pohjois-Amerikassa olisi vähän lippiksiä lentänyt ja kyllähän Hartwall Areenan jälläkin tulee, mutta tässä on kyllä niin, vedolle mallia. Hyvää yötä, Janne Lahti rivakautta. Siinä pistää pikkusen polveen jäähän ja otetaan koko kroppa tuon laukusta taakse. Kerältä hieno oivallus siihen väliin, hieno syöttö. Ja tää just se, että Lahti ei seiso siinä neliön välissä, kun päinvastoin luistelee siihen. Luistelee tuolta selän takaa, neliön kärjen selän takaa siihen ja oikein käden syöttö Kerältä siihen ja veto upea, ettei Riksmanilla mitään sanottavaa tohon, että jos se kitara pysyy käsissä, niin kyllä Jäikkomaillakin tänä vuonna pysyy käsissä. Kuinka on SM Liigan kovin kitaristi? No siellä se on takana. Jaska on kyllä aika kova. En ole hirveästi kuullut, mutta ainakin meidän jengistä, niin kyllä se meikäläisen päittää. The third one? I think it's great. Yeah, it's good stuff.